You want to fuck with me? You think you know bad? Herra you're Jumala, fucking Matt. Oh, mä lensin kiveen päin. Justiin. Me puuttuu aluksesta. Se ei sattuu. I know the world can't get you down. Things don't work out quite the way that you thought. Feeling like all your best days are done. Your fears and doubts are all you've got. Kiitoksia tuonnesta, saa euroa siirtyä valmiin. Me kuulee sua, kun toi aasopiirikin soimeen kuulemmin. Kiitoksia tuhannesti. 5 tuntia saatiin alukin kanssa ja tämän ympärä pitiin. Ei vihki kestä. Se on kyllä mukavaa, kun on tämmösiä kavereita. Mihin mä tarviin vihamiehiä, kun mulla on tämmösiä kavereita? Ja nyt täytyy vaan toi...